Kristus ylös noussut on, halleluja. Tää riemun päivä on, halleluja. Hän on kuollut ristillä, halleluja. Syntisien edestä, halleluja. Siis nyt kansa riemuitsee, halleluja. Kiittäen laula Herralle, halleluja. Hän on tuskat kantanut, halleluja. Meille voiton antanut, halleluja. Hän on vaivat kärsinyt, halleluja. Ristikruunun vaihtui nyt, halleluja. Siksi Herran kunnia, halleluja. Kaikki taivaat julistaa, halleluja. Isän kaikki valtiaan, halleluja. Pojan pyhän laupiaan, halleluja. Hengen virvoittajamme, halleluja. Yhdistystä laulamme, halleluja. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimen. Amen. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo ja Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon kaikkien teidän kanssanne. Myös sinun hengesi kanssa. Rakkaat veljet ja sisaret, päätsiäinen näyttää meille selvästi. Jumalan laupeus on vahvempi kuin kaikki ihmisen pelot. Tänään on Jumalan laupeuden sunnuntai. Tässä metsussa, pyhässä metsussa, pyydämme Herraa vapauttamaan meidät peloista, jotka sitovat sydäntämme, jotka saisimme ylösnousemuksen armon. Tunnustakamme syntymme, että olisimme kelvolliset viettämään pyhäsalaisuuksia. Tunnustan Jumalalle kaikkivaltialle ja teille kaikille ajatuksiin, sanoin, teoin ja läminöinnin omasta syystäni, omasta suuresta syystäni. Sen tähden pyydän autuasta Mariaa, ainaistamista kaikkia enkeleitä ja pyhiä, ja teitä kaikkia rukoilemaan puolestani. Herra Jumalamme, armahtakoon meitä kaikkivaltias Jumalaa, antakoon meille syntymme anteeksi ja vieköön meidät iankaikkiseen elämään. Kristus armahda. Herra armahda. Herra
korkeus sisä. Ja maassa rauha Ihmisille, joita hän rakastaa. Me ylistämme sinua, me siunamme sinua, me palvomme sinua, me kunnioitamme sinua, me kiitämme sinua, sinun suuren kunniasi tähden. Herra Jumala, taivaallinen kuningas, Jumala, Isä kaikkivaltias. Herra, ainokainen Poika Jeesus Kristus. Herra Jumala, Jumalan karissa, Isän Poika, joka pois otat maailman syynin, armahda meitä. Joka pois ottaa maailman syynin, ota vastaan meidän anomisemme, joka istut Isän oikealla puolella, armahda meitä. Sillä sinä yksin olet pyhä, Sinä yksin olet Herra, sinä yksin olet korkein, Jeesus Kristus. Pyhän Hengen kanssa, Isän Jumalan kunniassa. Amen. Rukoilkaamme. Iankaikkinen laupias Jumala, joka vuosi pääsiäistä vietetsä, sinä synnytät uudelleen kansasi uskon. Lisää meissä armoasi, jotta ymmärtäisimme, millä kastella meidät on puhdistettu, millä hengellä uudesti synnytetty ja millä vierellä lunastettu. Tätä pyydämme Herramme Jeesuksen Kristuksen, sinun poikasi kautta, joka kansasi elää ja hallitsee, Pyhän Hengen yhteydessä Jumala, iankaikkisesta iankaikkisen. Luemme apostolien teoista. Veljet kuuntelivat ja noudattivat uskollisesti apostolien opetusta. Uskovat elivät keskinäisessä yhteydessä, mursivat yhdessä leipää ja rukoilivat. Pelko levisi ihmisten keskuuteen ja apostolien kätten kautta tapahtui monia ihmeitä ja tunnustekoja. Uskovat pysyttelivät yhdessä ja kaikki oli heille yhteistä. He myivät talonsa ja tavaransa ja rahoista jaettiin kaikille sen mukaan kuin kukin tarvitsi. Joka päivä he uskollisesti kokoontuivat temppeliin ja kodeissaan he yhdessä mursivat leipää ja aterioivat riemullisin ja vilpittömin mielin. He ylistivät Jumalaa ja olivat koko kansan suosiossa. Ja päivä päivältä Herra liitti heidän joukkoonsa niitä, jotka pelastuivat. Tämä on Herran sana. Kiittäkää Herraa, sillä hän on hyvä, hänen rakkautensa on iankaikkinen.
Julista sinä Israelin kansa, iäti kestää hänen armonsa. Julista sinä Aaronin suku, iäti kestää hänen armonsa. Julistakaa te Herran palvelijat, iäti kestää hänen armonsa. Kiittäkää Herraa, sillä hän on hyvä, hänen rakkautensa on iankaikkinen. He syöksivät minut lähes tuhoon, mutta Herra tuli avukseni. Herra on minun väkeni ja voimani, hän pelasti minut. Kuulkaa, miten voiton huuto kajahtaa. Riemu raikuu pelastettujen majoilta. Herran oikea käsi on voimallinen. Kiittäkää Herraa, sillä hän on hyvä, hänen rakkautensa on iankaikkinen. Kivi, jonka rakentajat hylkäsivät, on nyt kulmakivi. Herra tämän teki. Herra teki ihmeen silmiemme edessä. Tämän päivän on Herra tehnyt. Iloitkaamme ja riemuitkaamme siitä. Kiittäkää Herraa, sillä hän on hyvä, hänen rakkautensa on iankaikkinen. Luemme apostoli Pietarin ensimmäisestä kirjeestä. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä. Suuressa laupeudessaan hän on synnyttänyt meidät uuteen elämään ja antanut meille elävän toivon herättämällä Jeesuksen Kristuksen kuolleista. Häneltä me saamme perinnön, joka ei turmellu, ei tahraannu eikä kuihdu. Se on varattuna teille taivaissa, ja voimallaan Jumala varjelee teidät uskossa niin, että te saavutatte pelastuksen, joka on valmiina saatettavaksi ilmi lopun aikana. Siksi te riemuitsette, vaikka nyt jouduttekin jonkin aikaa kärsimään monenlaisissa koettelemuksissa. Kultakin koetellaan tulessa, ja onhan teidän uskonne paljon arvokkaampaa kuin katoava kulta. Koettelemuksissa teidän uskonne todetaan aidoksi, ja siitä koituu Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä ylistystä, kirkkautta ja kunniaa. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet, häneen te uskotte, vaikka ette häntä nyt näe. Ja te riemuitsette sanoin kuvaamattoman, kirkastuneen ilon vallassa, sillä te saavutatte uskon päämäärän, sielujen pelastuksen. Tämä on Jumalan sanaa. Sinä uskot, Tuomas, koska sait nähdä minut, sanoo Herra. Autoita ne, jotka uskovat, vaikka eivät näe. Herra olkoon teidän kanssanne. Luemme pyhästä evankeliumista Johanneksen mukaan. Viikon ensimmäisenä päivänä
opetuslapset olivat illalla koolla lukittujen ovien takana, sillä he pelkäsivät juutalaisia. Yhtäkkiä Jeesus seisoi heidän keskellään ja sanoi, rauhaa teille. Tämän sanottuaan hän näytti heille kätensä ja kylkensä. Ilo valtasi opetuslapset, kun he näkivät Herran. Jeesus sanoi uudelleen, rauhaa teille. Niin kuin Isä on lähettänyt minut, niin lähetän minä teidät. Sanottuaan tämän hän puhalsi heitä kohti ja sanoi, ottakaa pyhä henki. Jolle te annatte synnit anteeksi, hänelle ne ovat anteeksi annetut. Jolta te kiellätte anteeksi annon, hän ei saa syntejään anteeksi. 11 opetuslapsesta Tuomas, josta käytettiin myös nimeä Didymos, ei ollut muiden joukossa. Kun Jeesus tuli, toiset opetuslapset kertoivat hänelle, me näimme Herran. Mutta Tuomas sanoi, jos en itse näe naulan jälkiä hänen käsissään ja pistää sormeani niihin, ja jos en pistä kätäni hänen kylkeensä, minä en usko. Viikon kuluttua Jeesuksen opetuslapset olivat taas koolla, ja Tuomas oli toisten joukossa. Ovet olivat lukossa, mutta yhtäkkiä Jeesus seisoi heidän keskellään ja sanoi, rauhaa teille. Sitten hän sanoi Tuomalle, ojenna sormesi, tässä ovat käteni. Ojenna kätesi ja pistä se kylkeeni. Älä ole epäuskoinen, vaan usko. Silloin Tuomas sanoi, minun Herrani ja Jumalani. Jeesus sanoi hänelle, sinä uskot, koska sait nähdä minut. Autuata ne, jotka uskovat, vaikka eivät näe. Monia muitakin tunnustekoja Jeesus teki opetuslastensa nähden, mutta niistä ei ole kerrottu tässä kirjassa. Tämä on kirjoitettu siksi, että te uskoisitte Jeesuksen olevan Kristus, Jumalan poika, ja että teillä, kun uskotte, olisi elämää hänen nimensä tähden. Tämä on Herran sana. Kiitos sinulle, Kristus. Halleluja, halleluja, halleluja. Rakkaat veljet ja sisaret, kuvitellaan nyt, että olimme Jeesuksen opetuslapsia ja pakenimme, kun hän tarvitsi meitä eniten. Uskaltaisitko vielä katsoa häntä silmin? Juuri silloin Jeesuksen sanat, rauhaa teille, saavat aivan uuden merkityksen. Ja se on kaunis sanonta, joka parantaa kaiken pelon. Johanneksen evankeliumi kertoo tänään meille 2 vakuuttavaa yksityiskohtaa. Ensinnäkin ovet olivat lukossa, niin kuin opetuslasten sydämet, ja jotka olivat täynnä pelkoa. Toiseksi
Jeesus tuli heidän luokseen suljettujen ovien läpi. Eikä hän sanonut, miksi pakenitte? Ei, vaan rauhaa teille. Ei syytöksiä, vaan rauhaa, joka poistaa pelon. Tiedätkö tai muistatko vuonna 1981 Paavi Johannes Paavali II joutui salamurhayrityksen kohteeksi. Tekijä Mehmet Ali vangittiin. Ja mitä teki Paavi? Paavi meni vankilaan tapamaan Ali, ei tuomitsemaan, vaan antamaan anteeksi. Muistan yhä sen hetken. Paavi piti kiinni hänen kädestään, katsoi häntä silmin ja puhui lämpimästi. Hän tuli vapauttamaan Alin sydämensä. Rakas veljet ja sisaret, tänään vietämme Jumalan laupeuden sunnuntaita. Laupeus opettaa meille uuden tavan vastata. Kun joku tekee virheen kotona, työssä, yhteiskunnassa, entä jos sanoisimme rauha olkoon kanssasi, sen vaikea. Äänekään moiten sijaan hiljainen laupeus. Lasta ei ehkä tarvitse nuhdella heti. Eikä hän tarvitse enemmän ohjausta kuin huutamista. Kysy itseltäsi, kuinka voin auttaa parantumaan. Kuinka? Rakkaat ystävät, laupeus on Jumalan lahja, joka parantaa ihmisyyden heikkouden. Olkaamme Jeesuksen rauhan välikappaleita ja avatkaamme suljetut sydämemme ja lausukamme rauhaa sinulle. Tunnustakaamme uskomme. Minä uskon yhden Jumalan, Isän kaikkivaltiaisen, taivaan ja maan, kaikkien näkyvien ja näkymättömien luojan, ja yhden Herran Jeesuksen Kristuksen, Jumalan ainoasyntyisen poikan, joka ennen aikojen alkua on Isästä syntynyt, Jumalasta, valkeus valkeudesta, tosi Jumalasta, syntynyt eikä luotu, joka on samaa olemusta kuin Isä, ja jonka kautta kaikki on tehty, meidän ihmisten tähden ja meidän pelastuksemme tähden. Hän astui alas taivaasta, tuli lihaksi pyhästä hengessä ja tuli Pontius Pilatuksen aikana kärsi ja haudattiin,
nousi kuolleista 3. päivänä kirjoitusten mukaan, astui ylös taivaisiin, istui Isän oikealla puolella ja on kunniassa tuleva takaisin tuomitsemaan elävät ja kuolleet ja hänen valtakunnallaan. Palvotaan ja kunnioitetaan, ja joka on puhunut profeettojen kautta, ja yhteen pyhän katolisen ja apostolisen kirkon, tunnustan yhden kasteen syntien anteeksi antamiseksi. Odotan kuolleiden ylösnousemusta ja tulevan maailman elämää. Amen. Kohotamme nyt kaikki pyyntömme taivaalliselle Isällemme, elävien Jumalalle, joka ilmaisee täydellistä rakkauttaan ja laupeutaan ylösnousessa Kristuksessa. Rukoilemme kirkon puolesta, paavimme Leon, piispamme Raimon, kaikkien piispojen, pappien ja diakonien puolesta, että heidän uskonsa olisi luja kuin kallio ja että heidän palvelunsa voisi herättää uskoa nykyajan ihmisissä. Me rukoilemme sinua. Rukoilemme maailman rauhan puolesta, että maailman kansat, erityisesti niissä paikoissa, joissa vielä on sotaa, pelkoa, väkivaltaa ja levottomuutta, oppisivat elämään yhdessä sovussa, rauhassa ja yhteistyössä. Me rukoilemme sinua. Rukoilemme epäuskoisten ja epäilevien ihmisten puolesta, että Kristus itse koskettaisi heidän sydäntään, meidän ja muiden kristittyjen avun kautta. Me rukoilemme sinua. Rukoilemme kaikkien perheiden puolesta, että niissä vallitsisi aina rakkaus ja että lasten ja nuorten puheet ja teot olisivat aina ylösnouseen Kristuksen opetuksen mukaisia. Me rukoilemme sinua. Rukoilemme kaikkien kuolleiden puolesta, että he saisivat ikuisen rauhan ja laupeuden Jumalan valtakunnassa. Me rukoilemme sinua. Rukoilemme oman seurakuntamme, itsemme ja toinen toistemme puolesta, että pyhän messun kautta ylösnousut Herra vahvistaisi meidän uskoamme ja että me luottaisimme aina hänen laupeuteensa. Me rukoilemme sinua. Kaikkien ihmisten Isä, joka olet laupias kaikille apua tarvitseville, kuule meidän pyyntömme ja opeta meitä kiitollisina palvelemaan sinua. Tätä pyydämme Kristuksen Herramme kautta. Oi ylösnousut vieraaksemme käy, kirkasta Kristus meille itsesi. Myös meidät kutsui juhlapöytäsi, kun ehtoollisen lahjan tarjoat. Oi Kristus halki vuosituhanten, on ehtymätön lähde Golgotaan, totuuden täysi aarre siinä on meille auki lähde elämään. Niin uusi olet Herra iäinen, ei
Rukoikaa kaikki, että tämä minun ja teidän uhrinne olisi otollinen Jumalalle, kaikki vaatialle Isälle. Sinun käsistäsi, nimensä kiitokseksi ja kunniasi, meidän ja koko pyhän kirkossa. Isä Jumala, ota vastaan sinulle edes kantamamme lahjat, ja suo meidän, jotka olet uudistanut nimesi tunnustamisen ja kasteen sakramentin kautta, kerran päästäjän kaikisesta autuudesta osallisiksi. Tätä pyydämme Kristuksen Herramme kautta. Herra olkoon teidän kanssanne. Ylentäkää sydämenne. Kiitäkäämme Herra Jumalamme. Totisesti on arvokasta ja oikein, kohtuullista ja autuaalista, että me ylistämme sinua, Herra, joka aika, mutta ennen kaikkea ja juhlallisemmin tänä aikana, kun on uhrattu pääsiäislampamme Kristus. Hänen kauttaan valon lapset syntyvät ikuisen elämän. Hänen kauttaan avataan uskoville taivaan valtakunnan ovet, sillä meidän kuolemamme on hänen kuolemansa kautta voitettu, ja hänen ylösnousemuksessaan meidät kaikki herätetään uuteen elämään. Sen tähden koko maan piiri riemuisee pääsiäisilossa, ja myös taivaalliset ekelten joukot laulavat sinun kunniasi virtaa lakkaamatta sanoen. Sinun kunniasi, Hosianna korkeuksissa. Siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Hosianna korkeuksissa. Totisesti olet pyhä Isä Jumala, ja kaikki sinun luotusi julistavat sinun kunniasi, sillä poikasi Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta sinä teet eläväksi ja pyhität kaiken pyhän hengen voimalla. Lakamatta sinä kokoat kansasi, että kautta koko maan piirin idästä länteen saakka tuotaisin puhdas uri sinun nimesi kunniaksi. Sen vuoksi me vietässämme tätä Herramme Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen pyhää juhlapäivää. Rukoilemme sinua nöyrästi, kaikki valtias Jumala. Pyhä hengelläsi nämä lahjamme, niin että niistä tulee poikasi, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis ja veri. Sillä hänen käskytään viettämme tätä salaisuutta. Sinä yönä, jona hänet kävelettiin, hän otti leivän, kiitti ja ylisti sinua, mursi sen ja antoi opetus lapsilleen sanoen.
Ottakaa ja syökää tästä kaikki. Tämä on minun ruumiini, joka teidän edestänne annetaan. Samoin hän aterian jälkeen otti maljan, kiitti ja ylisti sinua ja antoi opetus lapsilleen sanoen. Ottakaa ja juokaa tästä kaikki. Tämä on minun vereni malja, uuden ja ikuisen liiton veri, joka teidän ja monien edestä vuodatetaan syntien anteeksi antamiseksi. Tehkää tämä minun muistokseni. Tämä on uskon salaisuus. Muistaen Pyhä Isä, poikasi pelastavaa kärsimistä, kunniakasta ylösnousemusta ja taivaaseen astumista, ja odottaen hänen toista tulemistaan, me kannamme kiitollisina eteesi tämän elävän ja pyhän uhrin. Rukoilemme sinua, katso kirkosi uhrin puoleen, ja tunne sinä poikasi, joka sinun tahtosi mukaisesti on kuolemallaan sovittanut meidät sinun kanssasi. Suo, että hänen ruumiinsa ja verensä ravitsemina ja pyhän hengen täytäminä olisimme yksi ruumis ja yksi henki Kristuksessa. Teköön häntä meistä ikuisen uhrilahjan sinun kunniaksesi, niin että me valitujesi kanssa saisimme perintöosan Nesyt Marian, Jumalan äidin, autuan Josefin hänen puolisonsa, apostolien, martyrien, Pyhän Henrikin ja kaikkien pyhien kanssa, joiden puoltoon me luotavaisina turvaamme. Anna, armollinen Jumala, tämän meidän sovituksemme uhrin tuoda rauhaa ja vapahdus koko maailmalle. Vahvistamaan päällä vaeltavaa kirkkoasi uskossa ja rakkaudessa. Vahvista palvelijaasi Paaviamme Leoa, pispamme Raimoa, kaikkia pispoja, pappeja ja diakoneja ja koko lunastettujen kanssa. Kuule tänne koko tunnen seurakunnan rukoukset ja johdata luoksesi maailman kaikki kansat. Armahda edesmenneitä läheisiämme ja kaikkia niitä, jotka sinun armossasi ovat eronneet tästä ajasta. Päästä heidät valtakuntasi, jossa toivomme mukaan sinun kunniasi meidät kaikkia aalituisesti täytä Kristuksen Herramme kautta hänessä. Sinä ajat maailmalle runsaana kaiken hyvän. Hänen kautaan, hänen kansan ja hänessä, sinulle Jumalalle, kaikki valtialle Isälle, Pyhän Hengen yhteydessä, kaikki kunnia ja kirkkaus, iän kaikisesta, iän kaikisen. Rukoilkaamme nyt kaikki, niin kuin Herramme Jeesus Kristus on meitä opettanut. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun
myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä joka päiväinen leipämme. Ja anna meille anteeksi velkamme, niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Älä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Taivaallinen Isä, me pyydämme päästä meidät kaikesta pahasta ja anna armoissasti rauhaa meidän päivinämme. Tuo meitä lopullasi, että olisimme aina vapaa synistä ja turvassa kaikelta onnettomuudelta odottaessamme autuallisen toivon täytymistä ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen tulemista. Herra Jeesus Kristus, ylösnousemuksesi päivänä sinä astui opetuslastesi keskelle ja sanoit rauhaa teille. Sen tähden me pyydämme sinua, jotka olet synnin ja kuoleman voittaja. Älä katso syntyjämme, vaan kirkosi uskoa. Kokoa ja varjele sitä rauhassa ja ykseydessä tahtosi mukaan. Sinä, joka elät ja hällitset, iän kaikisesta iän kaikisen. Herran rauha olkoon aina teidän kanssanne. Antakaamme toisillemme rauhan merkki. Jumalan karitsa, joka pois otat maailman synnin, armahda meitä. Jumalan karitsa, joka pois otat maailman synnin, armahda meitä. Jumalan karitsa, joka pois otat maailman synnin, anna meille rauhaa. Herra Jeesus Kristus, elävän Jumalan poika, joka Isän tahdosta ja Pyhän Hengen avulla annoit kuolemallasi maailmalle elämän. Vapahda minut pyhän ruumiisi ja veresi tähden, kaikesta vääryydestä ja kaikesta pahasta. Anna minun aina elää käskyjesi mukaan, äläkä koskaan sali minun erottaa sinusta. Katso Jumalan karitsa, joka pois ottaa maailman synnin, autuata ovat ne, jotka ovat kutsutut karitsaan ehtoollishpöytään. Että tule luokseni, lausu vain sana, niin minä paranen. Kristuksen lumi varjelkoon minun kaikisesti. Kristuksen veri varjelkoot minun kaikisen elämään.
koittoon hän valaisee ja kuolon kahleet katkaisee. Poista orjuuden kuorman syntien, nyt jo avistamme saamme autuuden. Kirkas aamun koi, päivän uuden loi, meitä ohjaa taivaan tietä kulkemaan. Riennä syntinen, luokse Jeesuksen, ota vastaan armoa hänen armostaan. Hän kärsi ristin kuoleman, pois otti synnit maailman. Siihen luottaa saa, siihen turvatkaa. Ristin tiellä Kristuksessa riemuitkaa. Rukoilkaamme. Kaikki valtias Jumala, me rukoilemme sinua, että tämä pääsiäissakramentti vakuuttaisi meissä jatkuvasti voimallaan. Tätä pyydämme Kristuksen Herramme kautta. Istukaa vielä hetkeksi, muutamia ilmoituksia teille. Ensiksi pääsäisen ilosanoman rinnalla meillä on toinen sanoma. Kyseessä on jäsenmaksu. Rakkaat veljet ja sisaret, jäsenmaksu on seurakuntaamme toiminnan perusta. Jos et vielä maksa sitä säännöllisesti, tutustuthan seurakuntaamme verkkosivujen jäsenmaksulaskuriin. Sen avulla voit helposti selvittää maksusi määrän ja saat tarkat ohjeet maksun suorittamiseen oikealla viitenumerolla. Kiitos teille kaikille, jotka jo uskollisesti tuette seurakuntaamme ja kirkkoamme. So we had the message about the membership fee. Dear parishioners, our parish activities are only possible if we all take care of our own membership fee. Membership fees are our most important support. They help us maintain our activities, events, and our common work. You can easily calculate your own membership fee using the membership fee calculator on our parish website, where you will also find instruction for payment. A warm thank you to everyone who already supports our parish regularly. Ja heti tämän messun jälkeen on ensikomun opetus lapsille elätellisessä koulussa. Tänään meillä on vain yksi opettaja Sinikka, niinpä kaikki oppilaat osallistuvat opettaja Sinikkaan ryhmään heti tämän messun jälkeen. Ja sen yhteydessä olemme mukana jakamassa varsinkin vanhemmille etukäteen niin sanottu nuorten tai lasten albat, eli valkoiset vaatteet, joita lapset käyttävät jo ensi kuussa. Eli ensi kuun lopun puolella, toukokuun loppupuolella on ensikomun juhla Aleksanterin kirkossa. Ja nyt tässä kuussa me aloitamme alpojen jakamista. Aloitamme tästä sunnuntaista. Ja meillä on vielä 2 englanninkielistä messua tänään. Ja viikon ohjelmasta tiistaina meillä on vain messu Hervannassa. Pikkusisarten luona ei ole iltamessu tässä kirkossa. Keskiviikkona on iltamessun jälkeen Usko ja elämä-sarja. Aiheena on Neisupmarin ilmestykset. Tervetuloa. Sitten lauantaina meillä on lauantai-katekisipäivä. Aloitamme
täällä tässä kirkossa kello 10 rukousella ja sitten lapset jaetaan ryhmiin ja sitten päivän huipuksi on kello 14 2 on perhemessu. Se on lauantai-ohjelma. Ja ensi sunnuntaina on pääsiäinen 3. sunnuntai. Päämessun jälkeen on vahvistuksen sakramenttiopetus nuorille. Ja sitten myös tärkeä muutos on siinä sunnuntaina, eli iltamessu englanninkielellä kello 16, kello 4 poikkeuksellisesti, koska sen jälkeen me papit me lähdemme retrittiille. Ja niinpä siinä maanantaista 20. huhtikuuta lähtien koko viikko ei ole pappia täällä Tampereella, ei ole arjessa messua teille valmiiksi tiedoksi. Tulemme takaisin lauantai-iltapäivällä ja sen teki seuraava sunnuntai normaali. Ja myös nämä ilmoitukset on myös niin sanottu meidän kotisivullamme. Ja samana sunnuntaina on myös messu Hämeenlinnassa kello 3 ensi sunnuntaina. Tervetuloa tämän messun jälkeen kirkon kahveille. Ja lyhyesti tämä remonttiasia, että on siirretty ensi vuoden alkuun, koska emme vielä saa vastausta Saksasta. Hyvin tärkeä tukilähde on Saksasta ja siellä ehkä ohjelma ei vielä niin ajan tasalla ja niinpä emme vielä saaneet vastausta, niinpä me siirrymme tämän putkiremontin. Kaikki on jo valmis, kilpailuttaminen on jo loppusuoralla ja se kuitenkin tämä rahoitusasia on vielä kesken ja niinpä turvallisesti me siirrämme ensi vuoden. Ja tämän vuoden aikana yritämme kaikin tavoin niin sanottu saada rahaa ja rahoittaa, esimerkiksi kuten Hiusen kampanja ja muillekin tavalla tulevalla konsertilla ja niin edelleen. Kiitos vajon teille kaiken avutuksestanne. Ottakaa nyt Herran siunaus. Herra olkoon teidän kanssanne. Kaikki vatias Jumala suokoon teille tämän pääsiäisjuhlan viettämisen kautta runsan siunauksensa ja varjeluksensa. Ja hän, joka poikansa ylösnousemuksetsa avasi teille iankaikkisen elämän, täytäköön teidät autuaan kuolemattomuuden lahjoilla. Amen. Jotta te, jotka riemuiten vietätte Kristuksen pääsiäisjuhlaa, voisitte hänen avullaan ja hänen kanssaan kerran päästä taivaan iankaikkiseen juhlariemuun. Ja siunatkoon teitä kaikki vatias Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Amen. Menkää Herran rauhassa. Alleluja, alleluja. Kiitos Jumalalle. Alleluja,